No niin, hyvää perjantaita ja tervetuloa seuraamaan Asunnot Live-ohjelmaa. Asunnot Live-ohjelma, ajankohtaisohjelma asunnoista, asumisesta, asuntosijoittamisesta ja mikä nyt ei sitten asuntoihin ja kotiin liittyisi. Hyvin laidasta laitaan ollaan täällä käyty yhdessä asioita läpi. Mun tarkoitus ei ole saarnata näissä ohjelmissa jotain mantraa. Asunnon vaihtoon, asunnon myyntiin liittyy tietyt fundamentit, ja mä mainitsen erikseen, jos puhutaan fundamenteista, lakiasioista, missä ei niin hirveästi sitä soveltamisen varaa ole. Mutta mielellään mä heittelen mukaan myös sitten omia mielipiteitä ja ajatuksia. Ei ole tarkoitus sanoa, että pitäisi tehdä niin tai näin, mutta enemmänkin sitä, että jokainen vähän ajattelisi itse näitä asioita. Morokardon hyvin panee. Nyt on pantu suomalaista lihaa huulee tossa ja oli kyllä todella hyvät pihvit. Aslanin kanssa tuossa grillailtiin sunnuntaina. Pääsin oppipojaksi tonne Liekki Bistroon ja siitähän mä sain sitten idean, että kun tässä sähköä pitää säästää, niin paistoin sitten omat pihvit takassa. Onnistu piru hyvin. Käykää katsoa TikTok, jos aihe kiinnostaa. Tänään asunnot livessä, siis asunnon ostajan perjantai, niin kuin aina, niin jakanut vähän tätä viikkorytmiä asunnot livessä siten, että perjantaisin aina esittelen noita kohteita, tai esittelen siis kaikki kohteet, mitä mulla on viikonloppuna esittelyssä. Ja nyt Viikistä tuli uusi kohde, eli ensiesittely. Kattokaa, tässä on oli hyvä kuvaaja taas kerran. Me tehdään Zentuvon kanssa yhteistyötä, mä käytän oikeastaan yhtä firmaa vaan näissä Zentuvon kaveri kävi kuvaamassa tämän kohteen ja tuli kyllä kivat kuvat. Mä tykkään tästä ykköskuvana. Mulla on itse asiassa oon tehnyt mokan, niin nämä löytyy siis etuovesta ja oikotiestä, niin voi käydä kurkkaamassa, että miltä ne siellä näyttää ja sieltä saa sitten tarkemmat tiedot. Ja jos kiinnostaa enemmän, niin ottakaa yhteyttä markkumutanen.com. Ja tästä on esittely tosiaan sunnuntaina, eli tervetuloa näytölle. Ensi esittely ja tarjouskauppakohde. Uskon, että tämäkin tulee menemään nopeasti. Leivinuuni, hyvä vaihtoehto. Pihvin paistamiseen, niin leivinuunissa ei välttämättä toi potku riitä. Meni valaistus, mutta eiköhän tämä näy näinkin sinne. Mulle jopa mukavampi. Se, että pihvin paistamisessa taas tarvii sitä lämpöä ja kuumuutta siihen, niin mä kardon ehkä leivinuunin niin kuin pihvinpaistoon ei välttämättä toimi. Toki jos sulla on hiilos vielä leivinuunissa, niin hiiloksen päälle, niin siinä varmasti kilowattit sitten riittää. Ja en tiedä, montako kilowattia tuossa säästin, mutta näillä sähkön hinnoilla, niin varmaan euron verran tuossa säästi, kun paisteli. No eikä säästänyt, eihän toi 2 kilowattia kuluttaa liesi suurin piirtein. Ja siinä yksi pihvin paistaminen, niin siinä ei montaa minuuttia nokka tuhise, mutta pitipää tehtyä kuitenkin. Joo, ruoan laittamiseen siis yleisesti todella hyvä kardon kyllä, mutta pihvin paistamisessa kun puhuttiin, niin pitänytkin kokeilla takkaa muutaman kerran. Ja nyt tuommoinen uusi hiiliteräspannu tuli perheeseen, uusi perheenjäsen, niin kokeilin sitä tuossa takassa ja toimi tosi hyvin. Mutta mä oon muutaman kerran aikaisemmin kokeillut ja ollut joko liian isot liekit tai sitten liian pienet liekit. Ja siinä saa olla vähän tarkempana sitten, kun ehkä induktioliedellä tehdessä. Moro moro Milla, tervetuloa kanavalle. Ja hei Milla, kiitti ruususta. Huikeeta, että naisiakin löytää tänne. Mä oon jotenkin nyt huolissani, että mun katsojamääristäni noin 80% on miehiä. 76%, kun oli viimeisen live-analytiikan määrä. Sitten hei, yksi mikä mua kiinnostaa, niin paljon puhuttu täällä TikTokissa siitä, että täällä on vaan lapsia. Mielellään kuulisin vähän teidän ikiä, minkä ikäistä porukkaa täällä on. Tokihan TikTokkiin voi kusettaakin oman ikänsä, mutta on analytiikan mukaan mun seuraajistani 60% on 25-45-vuotiaita. Eli se osuu aika hyvin. En mä nyt usko, että siitä niinku hirveätä hajontaa tulee siitä, että olisi ilmoitettu sitä ikää väärin. Mä olisin siitä 43-vuotias. Aloitin tuon juniorin valmentamisen eilen ja uuden joukkueen, no mä olin uuden joukkueen mukana jo tuossa Eerikkilässä viime viikonloppuna, mutta nyt eilen ensimmäistä kertaa harjoituksissa, niin veikkasivat mua 24-vuotiaaksi. Se nyt on kyllä mun mielestä vähän alakanttiin.
17, moro kompostineuvos 50, 18, 32. No tää osuu niinku just siihen, että mä sanoin, että 60% oli, mitä se nyt oli? 20-40. Suurin piirtein siihen väliin. Mä en nyt enää muista, mitkä ne TikTokin tarkemmat speksit oli, mutta 60% aika lailla siihen niin kuin sektoriin, millä mä tätä mun ohjelmaa teen. Eli ihmisille, mitkä oikeasti harkitsee sitä asunnon ostamista tai asunnon myymistä. Ja sen takia mä tätä Asunnot Live-ohjelmaa teen, että mä pääsen kertomaan täällä, että moi, mä oon Markku Mutanen ja välitän asuntoja Helsingissä. Mukava huomata, että 70 ihmistä tälläkin hetkellä tätä kanavaa seuraa. Hei, tänään puhutaan asunnon ostamisesta, mutta kyllä me voidaan puhua fudiksestakin. Hei, JP pitäisi nyt saada kiinni. Meillä on lauantaiksi tulossa yksi juttu, jos nyt saadaan tämä kasaan. Filosofi laittaa 40, eli hyvin 17 on piste. Eli hyvin tämä ikäluokka, niin kuin teidän muutaman kommentin perusteella, on sitä, mitä mä kuvittelenkin, että täällä on enimmäkseen, niin kuin sanotaan, keskimäärin noin 30-vuotiaita. Välillä tulee, ja se on ihan siis tervetullutta kaikki 16-17-vuotiaat kuuntelemaan. Te tuutte ostamaan niitä asuntoja jossain vaiheessa, ja jos teille on jäänyt mieleen, että se Markku Mutanenhan puhuu asunnoista, niin se olisi tosi kiva juttu. Tämä on se, mihin mä täällä ohjelmalla tähtään. Täällä ei ole niinkään tarkoitus, että osta kolmio viikistä. Se ei ole tämän ohjelman juttu, vaan se, että mä enemmänkin tuun tutuksi ja pääsette tässä tutustumaan, että kuka se Markku Mutanen nyt oikein on ja mitä se nyt miettii. Ja kun te alatte miettimään sitä asunnon vaihtoa, jossain vaiheessa tulee elämäntilanteeksi, että pitäisi myydä asunto, niin sitten kun sitä välittäjää alkaa miettimään, niin onhan se kiva, että on seurannut ja nähnyt joskus, että se Markku Mutanen on ihan oikea ihminen. No se on semmoinen perheenisä, mikä vähän valmentaa jalkapallossa. Tämä on se kuva, minkä mä ihan tarkoituksella haluan jättää ja haluan kertoa omista harrastuksista tämän takia, että tiedätte vähän taustoja. User kysyy, joutuuko myyjä maksamaan valokuvauksia tai muuta sellaisia kuluja, jos välittäjä ei saa kauppaa maaliin kohtuu ajassa. Tämä on hyvä kysymys. Puhutaan tästä, useri, seuraavaksi. Eli ne pienellä printatut. Mitä siellä sopimuksessa lukee? Kaikkihan on tyytyväisiä, kun asunto myydään ja siitä välittäjä saa sen huikean palkkion. Silloinhan kaikki on mennyt hyvin. Mutta mitä tapahtuu sitten, jos sitä asuntoa ei myydä? Tämä on itse asiassa varmaan nyt kaikille välittäjille vähän turhankin tuttu aihe. Ja tosi, tiedän aika rajuikin tarinoita, että myynnit on pudonnut monilla välittäjillä tosi paljon. Itsellä on myynnit taas mukavasti kasvussa. Tämä toki kannattaa sitten muistaa, kun valitsee sitä omaa välittäjää, niin valitse semmoinen välittäjä, mikä tekee aktiivisesti myyntityötä. Tässäkin nyt sanon, että viikissä ensinäyttö tulossa 65 ihmiselle yhtä aikaa. Uskotko, että sun välittäjä saa samanlaisia näyttömääriä sun asunnolle, mikä on tällä hetkellä myynnissä? Mutta hei, sitten tuohon asiaan, eli joutuuko myyjä maksamaan kuluja, jos se välittäjä ei saa sitä asuntoa myytyä? Niin tämähän on asia, mikä pitää sopia etukäteen. Ja tähän on hyvä kiinnittää huomioon, koska näistähän on ollut tapauksia, itsekin lukenut lehdestä, että ollaan laskutettu sitten korkeammat kulut varmaan, kun se välityspalkkio edes olisi ollut, jos ei sitä asuntoa olisi saatu myytyä. Joissain tapauksissa mä oon antanut se menee sitten mun omasta pussista ja kirjannut sitten sopimukseen, että mikäli asuntoa ei saada myytyä, mitään kuluja ei tuu. Tämä on ihan mahdollista keskustella, mutta sitten täytyy myös se yhteinen näkemys muodostaa siitä, että sitä asuntoa oikeasti ollaan myymässä. Tyypillisesti meillä huoneistoketjulla menee siten, että mä oon kirjannut 300 euroa, mutta se on 200, jotain on meidän listahinta, 290 euroa, mutta 300 euroa, mitä mä tyypillisesti kirjaan sopimukseen, ja se sisältää siis valokuvauksen ja isännöitsijätodistuksen. Eli jos ei sitä asuntoa saada myytyä, niin silloin asunnon myyjä maksaa sen 300 euroa välitysliikkeelle. Ja tämä siis sisältää markkinointikustannukset, eli niillä mä tarkoitan, meidän yritys tarkoittaa huoneistoketju, noita valokuvauskustannuksia, eli me käytetään aina ammattivalokuvaa. Ja tyypillisesti ne laskut on aika paljon isompia, mutta toi 150 euroa on se osuus, mikä sitten asiakas maksaa, jos kohdetta ei saa myytyä. Ja sitten isännöitsijän todistus on se, että siitä laskutetaan maksimissaan 150. Tyypillisesti ne isännöitsijätodistukset myyntiliitteineen on jopa kalliimpia.
Mutta nämä on asioita, mistä toki voidaan sopia. Hyvin tällä hetkellä, jos me nähdään, että asunto tulee mulle myyntiin, mikä on mun mielestä myös kohtuullinen markkinahinta, niin ei mulla ole mitään tarvetta noita kuluja kirjata tonne. Mutta jos sä oot sijoittaja ja sä haluat mut pilkkimään sitä 200 000 asunnosta, sitä 250 000, no mä en ota edes sitä myyntiin, mutta sanotaan, että joku meillä varmasti sen ottaa myyntiin, niin silloin sinne on hyvä kirjata myös ne kulut, mitä sitten siitä hinnan pilkkimisestä maksaa. Tapsa laittaa kaksi identtistä omakotitaloa Espoossa, hinta 300, toisessa sähkölämmitys, arvio vaikutuksesta hintaan. Ilmeisesti siis toisessa ei lämmitystä ollenkaan, Tapsa. Mä vähän kiusottelen, mutta mä ymmärsin tämän niin, että siis toisessa niin, no itse asiassa kerros, Tapsa, mikä siinä lämmitys siinä toisessa on. Jesus laittaa 46-vuotias, Niksutin, moro moro, Taneli 16, Seikki 16, moro Leon. Mä en ole vielä tätä IFKia itse paljastanut, mutta näin tässä Social Foodist-valmennusta aloittelen nyt. Ja, mä haluan ihan tarkoituksella kertoa, mä postasinkin tosta, että toki nämä on omia haaveita, mutta enemmänkin minkä takia mä Foodist-valmennusta aloittelen, niin se on mun harrastus ja mä haluan mahdollistaa haaveita. Lehtimies paikalla tänäänkin nostamassa kanavayleisön keski-ikää, päivää, moro lehtimies. 65 ihmistä näytöllä, asuntoa ostaessa suurin näyttö, missä kävin, oli kolmessa eräs 4-5 henkilöä. No, mulla on nyt 75 henkilöä katsoo tätä, kun mä kerron, että mulla on ensiesittely. 3 huonetta keittiö Viikissä sunnuntaina. Kyllä mulla on ollut enemmän, sit mun ennätys on 1200 ihmistä yksiön esittelyssä. Plus yksi, tosiaan Pasilassa esittelin yksiötä, missä sitten mun live-esittelyä siitä katsoi 1200 ihmistä yhteensä ja sitten siellä kävi yksi ihminen ihan paikankin päällä. Tuleeko tänään urheiluneliö? Urheiluneliö, toivottavasti nyt lauantaina saadaan toi Foodist-matsi aikaiseksi. Tuossa on yksi Coca-Cola-mies nyt uhonnut jotain ja Pepsi-joukkueeseen sitten etsitään kanssa pelaajia, mutta meidän täytyisi nyt vaan saada julkaistua toi JP, jos kuuntelet, niin toi laita koodi. Joo, mä Tapsa palaan tähän asiaan, mutta siis mä haluan vähän tätä Tapsa ihan tarkoituksella grillata tätä juttua. Eli puhutaan nyt toi kaksi identtistä omakotitaloa Espoossa, toisessa sähkölämmitys ja toisessa maalämpö. Ensinnäkin se, että maalämpöhän on sähkölämmitys. Muistetaan nyt se, että ilman sähköä niin maalämpö menee jäähän, se jäätyy, piste. Tämä on semmoinen niin kuin harhaluulo, mitä ihmiset kuvittelee, että maalämpö tuottaisi jotain energiaa. Maalämpö vähentää sähkönkulutusta paremmalla hyötysuhteella sillä, että sieltä maasta saadaan sitä lämpöä mukaan siihen lämmitysprosessiin, mutta se ei tuota itsessään yhtään energiaa, piste. Tämä on semmoinen keskustelu, minkä mä haluan käydä ja mielellään käyn joka kerta, kun puhutaan maalämmöstä ja sähköstä. Tämä on myös hyvä muistaa, että jos haluat puhua omavaraisuudesta, niin unohda sitten se maalämmitys. Mutta joo, asia, ja mä vastaan aika pitkästi näihin kysymyksiin, sori Tapsa, mutta mä sanoisin, että se on 30 tonnia, 10%, vähän riippuu sitten, eli siis se on vielä se, että ihmisethän ei, ja nyt siis noin niin kuin hinnasta, jos euromäärällisesti puhutaan vaan, niin se on se, sanotaan, että se maalämpöjärjestelmän hinta, mitä se nyt toisi sitten tuommoiseen espoolaiseen 300 tonnin taloon, noin 30 tonnia, 25-30 tonnia tehtynä. Ja sitten sille pikku lisä vielä päälle, eli sehän, että se on valmiina siellä, niin, ja se, että se ei ole valmiina siellä, niin totta kai se on arvokas, että se on juuri tehty järjestelmä ja kaikki on kunnossa. Ei ihmiset halua alkaa porauttelemaan niitä omia pihoja jne. Ja tällä hetkellä niin kuin mulla on ollut yksi sähkölämmitystalo, 37 000 kilowattia kulutus myynnissä ja voin rehellisesti sanoa, että en saanut myytyä. Tämä on niin kuin tuossa lähetyksen alkupuolellakin puhuttiin. Noista on hyvä puhua noista, mitä välittäjät kirjoittaa sinne
pienellä printattuun sopimukseen ehdoiksi siitä, että mitä maksaa, jos ei sitä asuntoa myydäkään. Nämä on ihan hyviä asioita huomioida ja se on niin kuin hyvää keskustelua mun mielestä avoimesti käydä. Kaikkihan niin kuin sopimustekniset asiat, kulut, muut asiat, niin tosi oleellista, että välittäjä kertoo ne avoimesti. Ensinnäkin se sopimus käydään läpi, myös ne pienellä printatut, eli siis kutsutaan suomeksi, paremmalla suomen kielellä, niin sopimusehdoiksi. Että ne käydään läpi, eli molemmat ymmärtää, toimeksiantaja sekä sitten välittäjä ymmärtää, mitä on sovittu. Ja tämä on tosi tärkeä, vielä se, että sopimuksessa sovitaan tiettyjä asioita, niin se on toki oleellista, mutta sitten se, niin kuin se sopimuksen henki, se pitäisi kirjata jotenkin auki. Ja mä oon aina tuossa toimeksiantosopimuksessa on kohta, että mitä on sovittu markkinoinnista, niin mä oon kirjannut sinne seikkaperäisesti sen, että mitä, niin kun, mitä mä teen ja mitä tullaan tekemään. Tuun tekemään paljon somea, sun kohde tulee näkyä paljon somessa, asiakkaat, ketkä mulle tulee, niin yllättäen arvostaa sitä. Mutta ei tule yllätyksenä se, että esimerkiksi mä uin siellä sun uima-altaassa, nämä mä sovin aina kirjallisena sinne sopimusehtoihin tai vähintään vahvistan niin kuin sähköpostilla, jos tehdään jotain vähän normaalista poikkeampaa. Ja ihan vastaavasti sitten käyn läpi kulut, eli jos kohdetta ei myydä, niin mitä meidän mallissa se tarkoittaa, mitä kuluja siitä asiakkaalle silti tulee. Moro Ahmed, terve mehevä Lerssi, kiitti seuraamisesta. Millainen futistausta äijällä? No mä oon siis junnuuran pelannut, eli PK35:ssä pelannut A, B, SM, ykkösdivari, sitten mulla kävi aina se, että Rautiainen tuli äijien valmentajaksi, kun PK oli kolmosessa, ja sitten kun mä aloin olemaan semmoinen 14-15, just että pääsin vähän pelaamaan kolmosta, niin sitten ne nousi kakkoseen, ja sitten ne nousi ykköseen, ja ne meni vähän koko ajan karkuun. Semmoista taustaa. Veskarina pelasin enimmäkseen ja parhaat vuodet veskarina, ja sitten aika stubuksi jäin, että itse olin 178 ja sitten se äijien kolmosveskari, mua 2 vuotta vanhempi, oli 195, niin arvatkaa kumpi pelasi sitten ANSM. No ei niistä. Ja sitten tuli vähän kentällä pelailtua kanssa, mutta ei mulla ole kuin ANSMstä ihan jämä minuutteja sieltä täältä. Hyvää päivää Mark Moody, onko Tukussa jo käyty Asadoa varten? No, mä otin kyllä viimeksi tuommoisen 10 kiloa lihaa, että tuossa on vielä, mä tykkään pikkasen, vaikkei meillä nyt ihan nollakaappia olekaan, niin pitää niin kuin lähemmäksi sinne niitä päiväyksien paukkumista, eli raaka kypsyttää sitä lihaa. Varattu on jo Asadoa varten, eli nyt on, katsotaan toi lauantai-illan Asado, saattaa olla vähän spesiaalivierasta siihen ja sitten sunnuntaina tuossa perheen kanssa. Tosiaan katsotaan, kun Argentiina lyö Ranskan. Moro moro, Sakso toidenjohtaja. Mistä voisin alkaa lukea tulevaan LKV-kokeeseen 1 vuotta aikaa? Miten niin 1 vuotta aikaa? Ensimmäiseksi se, niin kuin, voin tässä myöntää, että mä luen itsekin LKV-kokeeseen. Ja siis mene töihin, alalle töihin ja sitten hyvät LKV-yritykset siis kouluttaa työntekijöitä. Suosittelen rahoituskumppani liikemyyjälle, siis mille liikemyyjälle? En mä tällä hetkellä en tunne yhtään rahoitusyrityksiä. Ero ei välttämättä hyvin rakennetussa ja tiiviissä talossa ole suuri. No joo, tämä Pavetski, tämä on hyvä asia tuoda esille. Mä oon täysin samaa mieltä tästä. Eli siis mitä enemmän niin kuin lämmitysenergiaa tarvitaan, niin sitä niin kuin suuremmaksi venähtää se hyöty maalämmön puolelle. Mutta sitten jos lämmitysenergiaa tarvii vähän, niin silloinhan se energia menee siihen käyttöveteen. Ja sitten jos sun vaimosi sanoo nyt suoraan, haluaa sitä tukkaa pestä siellä 1,5 tuntia kuuman veden alla, niin unohda se maalämpö kokonaan. Näitä on aika ikäviä merkkejä täälläkin tullut ja juteltu näistä asioista, kun se ollaan yllätyttykin, että se maalämpö ei olekaan laskenut sitä energiakulutusta siinä määrin, kun on toivottu.
User Kitti seuraamisesta. Anex, hienoa, kun laitoit live-jakoa. Laittakaa ihmeessä live-jakoa. Ja sitten erityisesti siis kiitos, kun heitätte noita kysymyksiä tuonne mun TikTokkeihin. Mä mielellään vastailen niistä ja teen TikTokkeja siis asunnoista ja kiinteistövälittämisestä siten, että kun mut kysytään joku kysymys, niin mä tosi paljon helpompi tehdä niin kuin vastauksia niihin kysymyksiin. Ja luulisin, että se kiinnostaa myös teitäkin enemmän, enkä vedä semmoista omaa mantraa. Markku, juotko viinejä tai muuta? No en juo siis alkoholia ollenkaan. Vähentääkö isännöintialan yrityksille annetut sakot, kartteleja ja muuta vilpillistä hinnoittelua? No isännöintialalle siis ihan oikeasti, nyt puhun niin kuin isännöitsijätodistuksista, niin te voisitte nyt standardoida sen isännöitsijätodistuksen, minkä näköinen se pitää olla. Ihan oikeasti, please isännöitsijät, onkohan täällä yhtään isännöitsijää paikalla? Kättä pystyy rohkeasti. Standardoikaa se isännöitsijätodistus. Se on semmoinen asia tällä hetkellä, että se on niin sekava viidakko, että kukaan ei pysty niin kuin saamaan niistä raapustuksista vertailukelpoisesti selvää. Et jos me lähdetään kahta kerrostaloasuntoa vertailemaan, että paljonko asunnossa A tai asunnossa B on tulevia korjauksia, paljonko siellä on korjausvelkaa, täysin mahdotonta. Tämä on ihan niin kuin se, että on olemassa isännöitsijätodistukset, on olemassa PTS, on olemassa energiatodistukset, mutta ne on ihan turhia paperilappuja. Mä sanon suoraan tällä hetkellä. Ne on ihan turhia paperilappuja, koska ne ei ole keskenään vertailukelpoisia ja antaa tietyn epämääräisen kuvan, mistä suurin piirtein selvii se, että onko putkiremontti tehty vai ei. Muuta hyötyä niistä ei oikeastaan ole. Et yhtä lailla sä voit soittaa isännöitsijälle ja kysyä, että onko tulossa isoja remontteja. Sitten se isännöitsijä sanoo kyllä tai ei. Prove me that I'm wrong. Mutta tämä isona asiana se, että standardois koko Suomen isännöitsijätodistukset yhteen formaattiin. Tämä helpottaisi kaikkien töitä oikeasti. Kiitti Alex Lehti seuraamisesta. Minkä ikäinen oot ja millainen työhistoria sulla on? Terveisin tuleva välittäjä, 34 vuotta. Tervetuloa alalle. Mä oon 43-vuotias ja työhistoria näin nopeasti, niin mä olin Menekin edistäjänä, eli myyntihommissa ennen Intiä, ja sitten Intin jälkeen halusin muuttaa omilleni, niin aloin vartijana hetken aikaa, kun opiskelin, ja sitten eksyin konttoriin. Mä oon aina sanonut, että mä en konttoriin tuu ikinä menemään, ja olin 10 vuotta sitten konttorihommissa laskutuspäällikkön, kelpokuljetus DHL, parin sadan miljoonan liikevaihtoa tuolla kelpokuljetuksen puolella, niin vastasin siitä, että rahaa tuli yrityksen tilille ja laskut lähti maailmalle. Sen jälkeen sitten erilaisia projektihallinnon tehtäviä IT-puolella ja perustin oma yrityksen, missä välitin startup-rahoitusta ja sitten viimetteeksi pankkiirina oman rahoitusyhtiön kautta. Ja nyt täällä toista vuotta, kohta pari vuotta, niin taustalla sitten asuntojen välittämistä. Mulla on pitkä historia sitten asuntojen välittämisestä. Tuossa tuli jonkun verran omia sijoitusasuntoja ostettua ja pelattua niiden kanssa. Jonkun verran kokemusta alalta ja rahoitusyhtiönä sitten rahoitettiin aika paljon asuntoja flippaavia yrityksiä. Ja tulipa tuossa yksi kerrostalokin myytyä siinä välissä. Mutta nyt tosiaan keskityn sitten asuntojen myymiseen asuntomyyjänä, aka kiinteistövälittäjänä. Lukkopainia ja brasilialaiset jujutsuu harrastan. Ranskalle MM-kultaa ja Ronaldo kuukauden sopparilla Realiin nostamaan uransa 6. UCL. No, Argentiina voittaa, mutta hei, Rollelle mä toivon kaikkein hyvää oikeasti, huippupelaaja. Kannatetaan omia joukkueita. Mä en ymmärrä täällä TikTokissakin levinnyt sitä, että nämä ihmiset niinku dissaa toisten suosikkeja. Mä en sitä ymmärrä ollenkaan. Ranska huippukova joukkue, tulee kova matsi Argentiinaa vastaan. Tämän hetken kaksi maailman parasta, selkeästi kaksi maailman parasta joukkuetta kohtaa. Argentiina voittaa. Ja sitten hei Rollelle, niin loistavaa, jos pääsee vielä Realiin pelaamaan. Mä laittaisin tosiaan Realissa, niin jos mä olisin Realin valmentaja, niin mä laittaisin Rollen toppariksi. Asiakkaalle tarvitsee rahoitusta aurinkopaneelin hankkimisessa. Ei ole rahoitusyhtiöitä tällä hetkellä mulla
tuttuja. Moro Alex, kiitti seuraamisesta. Pitääpä siis ostaa kämppä vaan kunnon varaavalla takalla ja varastaa puut. No toi on hyvä muistaa, siis tosiaan varaava takkahan hieno lisälämmitykseen, mutta ei ne puutkaan ilmaisia ole. Miska kysyy, paini vai BI? Siis BI ja lukkopaini on mun lajit, mitä olen harrastanut ja harrastan. 1900-luvun alun puutalousakkeen riskit. No Eetsä, mä tiivistäisin, että 1900-luvun alun puutalousakkeen riskit, niin isoin riski siinä on se, että kuvitellaan, että 1900-luvun alkupuolen talosta niin tulisi 2000-luvun talo. Se on se isoin riski. Sitten jos aletaan katsomaan niin 1900-luvun taloa niin 1900-luvun kiikareilla, niin ei siinä ole mitään riskejä. Mutta sitten jos kuvitellaan, että 1900-luvun talosta niin saadaan 2000-luvun talo niin, ja tehdään niin kuin siitä muovitalo, niin no ei siinä mitään riskejä ole, vituiksi menee silloin. Ostaisitko sijoitusasuntoa, kun korot nousee? Kyllä mä voisin ostaa tälläkin hetkellä sijoitusasunnon. Tällä hetkellä niin kun on hyvä aika taas ostaa sijoitusasunnon. Toi korkojen nousu, tästä mä oon puhunut kaikissa asunnot liveissä, mikä tulee olemaan se seuraava, mikä tapahtuu, niin se korkojen nousu tulee menemään vuokrien hintoihin. Eli jos me nyt ei tästä syvään taantumaan niin kun romahdeta, mitä nyt kukaan ei toivo. Ja se on vähän semmoisia asioita, että jos se tapahtuu, niin sitten kannattaa folioa vetää päähän ja alkaa väistellä koko elämä meteoriitteihin. Eli ei me voida pelätä aina sitä pahinta. Että jos nyt eletään niin sen normaalin odotuksen mukaan, että sotakin tässä joskus loppuu ja tavallaan päästään takaisin talouskasvun uralle, mikä ei kyllä tapahdu EKP:n korkojen nostojen avulla, mutta kun se nyt alkaa, että me päästään siihen talouskasvun uralle, niin ensimmäinen ilmiö, mikä tulee olemaan, tai tämä tulee olemaan siis jo aikaisemmin, niin on se, että korot tulee nousemaan, mutta se, että vuokrat tulee nousemaan. Ja vuokra-asuntoja ei tule olemaan saatavilla. Ja mä puhun nyt erityisesti Helsingin tilanteesta. Kyllä mä pelaan poitsunkaa FIFAa. Joo, Argentiina voittaa oikein, Joona. Mikä koulutus mulla on? Mä oon kauppateknikko MHT ja MBA koulutukseltani näin niin kuin työjuttuihin. Sitten mä oon käynyt muutaman, no nyt soi taas puhelimet, laitetaan pois. Pomo soittelee, niin sille uskaltaa lyödä luurin korva. Terveisiin vaan. Sitten koulutuksista, niin valmennuskoulutuksiin liittyen, niin mä oon VOKin käynyt, eli tuon valmentajan perustutkinnon, ja sitten tuolta pari vähän mielenkiintoisempaa. Nämä on vähän ollut oman kehityksenkin kautta, eli life coachingin tutkinnon ja sitten tuon mindfulness-tutkinnon. Ne on semmoisia, mitkä niin kuin henkiselle puolelle ja henkisen kasvun niin kuin ajamiseksi ja valmennuksen niin kuin tueksi tullut käytyy tuommoiset tutkinnot. Onko osakehuoneistorekisterin käyttöönotto 2019 helpottaa välittäjien työtä, onko vaikuttanut? Mä oon kerran joutunut törmätä, nyt mä käytän tää ihan tarkoituksella, kun nyt tuli suusta päästettyä, mulla on yksi kohde ollut, missä mä oon joutunut törmäämään osakehuoneistorekisteriin, ja tää tulee olemaan siis, tästä mä oon luvannut tehdä ihan erillisen liven, mä teen sen, kun mä kerkeen vaan päivittää noi tiedot, mutta onko se ensi vuoden aikana, kun kaikki asunto-osakeyhtiöt on vietävä tuohon osakehuoneiston rekisteriin? Mun mielestä se on, mutta mä tuun päivittää tämän tiedon vielä, en tuu antaa nyt tämän virallisempia ohjeita. Tämä tulee olemaan hirveä, tätä ei ole tehnyt siis käytännössä kukaan. Mä oon 10 asuntoja kuitenkin nyt myynyt ja ei ole osunut kohdalle. Yhdessä oli meneillään ja siis kukaan ei tiedä. Mä löysin semmoisen, mä oon tästäkin kerroin tämän esimerkin täällä livessä, niin löytänyt esimerkin, missä pankki ei tiennyt, miten toimia. Tässä kyseisessä taloyhtiössä oli siis juuri käynnissä toi osakehuoneistorekisterin käyttöönotto, eli siellä oli kirjattu isännöitsijätodistukseen jotain ja sitten se oli vielä kesken, niin mulla ei ollut niinku työkalu ei oikein tehdä sitä keissiä. Eikä osannut pankkikaan tehdä, mutta kyllä me kaupat loppujen lopuksi saatiin maaliin. Argentiina voittaa, harmi kun brassit tippu. No joo, kyllä mä Argentiina-Brasilian välierää vähän odottelin itsekin, mutta Kroatia sitten yllätti. Miten päädyin alalle?
No, 2.5:sena siis, kun mä tein päätöksiä sen hetkisen uran käänteistä, niin mä jopa hain kerran välittäjäksi silloin, mutta silloin sovittiin, että mä lähden hetkeksi vielä kasvamaan. Ja nyt tuossa oman pankin konkurssin jälkeen, niin tosiaan aloin sitten tekemään välittäjätöitä ihan palkkatöinä. Ihan tällainen by the way juttu, näytät ihan Peaky Blindersin Arthur Selbiltä, ja tää on niinku massiivinen kehu, no kidnapper, sunkin ammatti, jos nimimerkistä voi päätellä, niin on hyvin, hyvin arveluttava, mutta joo, otetaan toi nyt kehuna vastaan, vaikkakin siis täytyy nyt muistaa, että siis mä oon näyttänyt täältä 43 vuotta, ja tää Arthur Selby on siis keksitty hahmo, mikä on siis varastanut mun identiteetin. Tästä pitäisi nyt, jos täällä sattuu joku lakimies olemaan, niin pannaan puoliksi, jos saadaan Netflixiltä nyt jotain korvauksia tästä jutusta. Meillä on varava takka ja puut tulee firmasta lavojen mukana ilmaiseksi, ja sitten tietenkin te poltatte vielä ne lavojen liimapuupätkät. Eiks niin, Niksutin? Moro F1 Atte. All Motors, saako uudiskohteista paljonkin alennusta, 20%? Eilen ei vielä saanut. Meillä on yksi yritys, en nyt tässä yhteydessä sano nimeä, minkä asunnot meillä on myynnissä, ja eivät vielä kuulemma tinkaa. Varmasti kannattaa neuvotella. Aina kannattaa muutenkin uudiskohteissa. Mä oon muutamia uudiskohteita myynyt, mitenkäs se nyt sanotaan. Niin, no valmistumisen jälkeen, eli joku on ostanut ensin rakennusvaiheessa ja myynyt sitten valmistumisen jälkeen, niin kun mä oon kuulostellut, niin aina niistä on voinut neuvotella. Että tää on semmonen niinku, myös uudiskohteissa, muistakaa tehdä tarjous. Aina on hyvä aika ostaa asunto, mutta muistakaa tehdä tarjous. Ottaisitko sitten korkokaton esimerkiksi lainalle, jos ottaisit sijoitusasuntoa varten? No mä pyrkisin neuvottelemaan lainan, mä oon antanut tämän vinkin siis koroton jaksossa, niin kiinteänä tasalyhennyksenä. Eli tarkoittaa sitä, että jos korko kasvaa, niin sitten maksuaika pitenee. Tätä kautta niin kuin ei tule yllätyksiä siinä, että yhtäkkiä se kuukauserä hyppääkin sen kohtuuttomaksi. Ja korkokattoja ja korkosuojia ja muita vastaan, niin niitä vastaahan mä täällä Asunnot Livessä on taistellut ja puhunut siitä, että miten ne nostaa keskikorkoa suomalaisille asuntovelallisille kohtuuttomasti. Ja nythän Tilastokeskus toi tämän esille. Mä ihmettelen vaan, miksei tätä kukaan muu raportoi kuin minä. Eli nämä asuntolainan kasvaneet keskikustannukset on nytten yhdessä ton kalliin sähkön hinnan kanssa suurin inflaation kiihdyttäjä. Eli jos inflaatiota halutaan pienemmäksi, niin sähkön hinnalle ja asuntolainojen koroille pitäisi tehdä jotain. Tästä ollaan puhuttu paljon. Koroton jaksot, kaikki noi löytyy tuolta mun YouTuben puolelta, niin siellä voi käydä katsomassa. Näistä mä oon kesästä asti puhunut ja toiseen suuntaan meen kuin Euroopan keskuspankki. En halua poliittista sisältöä tuottaa, mutta sen verran sanon, että Sanna Marinin avaus siitä, että EKP on menossa väärään suuntaan, niin tämä oli Sanna Marinin hyvä avaus. Toinen hyvä avaus Sanna Marinilta on ollut tämä sähkön hinnan katto, mikä nyt toivottavasti jo maanantaina räätälöidään. Tiesittekö te, että virolaiset maksaa 16 senttiä kilowattitunti, siis maksimissaan? Tiesittekö? Tiesitkö sä? Entäs sä? Että virolaiset maksaa 16 senttiä kilowattitunti maksimissaan. Tulosveikkausta sunnuntaille, Atella oikea paita päällä. 3-1, Argentiina voittaa. Joo, ehdottomasti mulle rojalta ja aina kun Arthur käy jonkun kuvaradiossa. Puhtaita puita on tulevat akkujen mukana, kun ne tukevat akkuja. Mitä ihmettä? Hei, Tapsa, kiitti seuraamisesta. Ottakaa ihmeessä kanavaa seurantaa. Ja sitten tosiaan YouTuben puolella markkumutanen.com. Sinne mä latailen näitä live-jaksoja sitten aina kansan katsottavaksi, ketkä ei sitten satu TikTokissa olemaan tai haluu jälkeenpäin kurkata. Hei, voitaisiin vähän käydä tätä läpi. Eli Simo Klementinpojan tie 4C.
77 neliöinen kerrostaloasunto, ja tämä on tarjouskauppakohde, missä lähtöhinta on 299 000 €. Jos haluatte käydä, niin satutte koneella olemaan, niin käykääs kurkkaamassa Simo Klemetin pojan tie 4C. Löytyy etuovesta ja oikotiestä, kumpaa palvelua haluaa käyttää. Ja, mä haluaisin jutella teidän kanssa tästä. Mä oon itse tehnyt suomenkielisen kuvauksen tähän, ja tässä on ammattikopywriteri sitten kirjoittanut tuon englanninkielisen kuvauksen. Mä halusin tähän englanninkielisen kuvauksen pitkälti sen takia, että tähän oli mahdollista se saada. Ja sitten Viikki kasvavana yliopistoalueena, missä on paljon ulkomaalaisia tutkijoita, niin halusin semmoisen vähän laadukkaamman englanninkielisen kuvauksen tuohon lisäksi myyntitekstiin. Ja sitten käykää hei kurkkaamassa. Simo Klemetin pojan tie 4C, kun kerkeätte lukea ton englanninkielisen tekstin läpi, niin tulkaa jutulle. Mä mielellään juttelisin siitä, ja muutenkin tästä niin kuin esitteen tekstistä, asunnon esittelytekstistä, mä haluaisin kuulla sellaisia niin kuin ajatuksia, että mitä te haluatte lukea siitä, että jos te olisitte ostamassa asuntoa, niin mitkä on semmoiset niin kuin myyvät pointit. Mä oon ainakin käyttänyt, mä voin myöntää ihan liikaa sitä avara ja valoisa asunto, mutta mitä sä tästäkin sanot? Siis suuret ikkunat ja avara ja valoisa asunto, valkoiset lautalattiat, valkoiset kattiat, niin onhan se aika avara ja vaalea. Mut käykää lukea se teksti, niin pääsette vähän kärrylle, mistä mä puhun. Moro Arte, terve Vivtsu. Slava Ukraini, paljon keskimäärin neliöhinta tuolla alueella on. Tästähän sä pääset vähän jyvälle, mutta 3-4 tonnia, sitten riippuu tosi paljon talosta. Tämäkin on omalla tontilla oleva talo, löytyy paljon vuokratontilla olevia taloja ja niin edespäin. Ja sitten Viikissäkin niin se sijainti ja se mikrosijainti Viikin alueella. Puhutaan hyvistä kulkuyhteyksistä, mutta jos sä oot ihan laidalla, niin sitten sulla onkin äkkiä 400-500 metriä bussipysäkille. Eli kannattaa Viikissäkin huomioida se alueen mikrosijainti hyvin. Mukavaa viikonloppua, Jats, mitä toinen mestari. Vois vähän kurkata tästä muitakin kuvia. Näitä on, tässä on vähän toisesta suunnasta, eli keittiö. Sitten iso pöytä mahtuu tähän ruokailutilaan ja olohuone. Noi saunat ja muut on tuolla tuon seinän takana. Ja sitten tosiaan 2 makkaria löytyy sieltä sivulta. Tai toinen makkari on niinku työhuonetyyppinen, eli tästä se näkyy paremmin. Niin on lasiovilla niin kuin toi tila, ja tämä tekee todella paljon avaruutta tähän olohuone, ruokailutila, työhuone kokonaisuuteen, jos sen haluaa lasiovilla pitää. Toki siihen voi sitten ovet vaihtaa, jos sen haluaa sitten vaikka lastenhuoneeksi ovilla sulkea. No niin, hyvä Jats, herätty yöunilta ja liveesi katson, nautin aamukahvia. No tämähän toimii just tämmöiseksi aamu-tvn kilpailijaksi. Laittomat pensselit. Onks ne mun pitäis vahat laittaa vielä, että mä saisin kierrettyä ne tohon. Mr. Black, tää on siis Viikissä. Viikissä, Helsingin Viikissä. Pitäisikö Helsinki-Tallinna rautatietunnelin hanke toteuttaa? No jos mietitään vaan niitä, pitäisi toteuttaa hyvin. Mä vastaan nyt vähän tälleen niin kuin jäävisti, että on ihan Helsinki-Tallinna rautatietunnelin kanssa, mutta se siellä on paljon rahoitukseen liittyviä seikkoja erikseen, mitä mä kyllä huomioisin. Et julkisella rahoituksella niin ei ehkä, ja kiinalaisella rahalla, mitä nyt on toisessa vaihtoehdossa sitten tarjottu, niin terveisiä vaan Westerpakan Peterille, niin kiinalaisella rahalla toteutettuna niin hyvin tarkoilla sopimusehdoilla, missä sitten kiinalaiset ei niitä sopimusehtoja todellakaan kirjoita itse, niin silloin joo, siis jos puhutaan nyt pelkistä hyvistä puolista Helsinki-Tallinna rautatietunnelissa, niin kyllä. Ludovits, moro. Aleks Tuominen, terve.
Tästä täytyy vielä... Kohta lähtee, että tänään on valmentajakoulutuksen startti, toi fudisvalmentaja hommat alkaa nyt itsellä kanssa pyörimään tuossa harrastuksena. Ja, no kyllä mä kaikkea mitä mä teen, niin mä teen tavalla tai toisella ammattimaisesti. Moro Make, toinen kingi, Argentiina voittaa lukemin 2-1, no kyllä toi kelpaa. Mä nyt toivoin sitä 3-1, että päästäisiin nopeasti siihen 2-0 johtoon ja sitten maalit molempiin päihin toisella puoliajalla, niin siinä on semmoinen mun toive kautta veikkaus. Krisu, moro moro. Sitten hei, toinen kohde mulla vielä, mä esittelen tämän kohteen ja mun täytyy sitten lähteä eteenpäin, niin tähän Järvenpäässä sijaitsevaa asuntoa. Tämä on tämä, mistä mä pääsen sanomaan, että on satumainen kohde, koska tämä on satumetsässä. Niin nyt kerrankin kiinteistövälittäjä pääsee käyttämään termiä satumainen kohde ja ei puhu paskaa. Katsokaa nyt itse. Tämä sijaitsee satumetsässä. Mutta joo, Pekko Strong ehdottomasti haluan tylsän matsin. Argentiina vaikka 6-0 voittaa. Pääsin vasta koulusta, onko missannut jotain? No tossa viikkiä mä esittelin juuri, mutta nyt mentiin Järvenpäähän. Tuli Järvenpäästäkin kohde ja tää on hauska tarina, tää nimittäin tuli TikTokin kautta. Tää kohde ja semmonen, että mä oon puhunut paljon, että välitän asuntoja Helsingissä, niin tästä semmonen, että no lähtisikö sä Järvenpäähän? No totta kai mä voin Järvenpäähänkin lähteä. Et enemmän se on niinku logistisesti, niinku, mulle Järvenpää on paljon paremmalla suunnalla kuin Espoo. Mä asun itse Puistolassa, niin mikä tästä Järvenpäähän ajaa, mutta sitten taas ruuhkassa Espoo, niin ei kuulosta yhtään mukavalta, varsinkaan joku metsä Espoo, puhumattakaan Turusta. Eli stadissa asuntokauppaa, siinä on semmoiset hyvät speksit. Mutta hei, Järvenpää kohde, 4 huonetta, keittiö, WC, ja tässä mä erityisesti haluaisin mainostaa tätä saunaa. Tämä sauna on tehnyt jo mieli kysyä omistajalta, että saisiko sen vielä testata, mutta en ole vielä testiin ottanut, mutta kattokaa hei, minkälainen sauna. Siis tää jotenkin niinku, tässä vaan on tehty niinku laadukkaasti sauna ja sitten hyvällä maulla. Järvenpää on kyllä oudossa paikkaa, sinne ei kyllä vahingossa tule eksyttyä laittaa Beko Strong. No mutta Järvenpää on logistiikalta aika hyvillä yhteyksillä, että jos sä ajattelet jotain myyntijamppaa tai töiden kannalta, että jos sulla on työt Vantaalla tai mitä mä muuta keksisin niin kuin paikkoja. Helsingin keskustaan sieltä on aika pitkä matka, mutta jos nyt on työt niin kuin vaikka Vantaalla niin, tai täällä Pohjois-Helsingissä, niin todella hyvät kulkuyhteydet taas Järvenpäästä. Avaas nyt vähän saunaa. No, tämän verran mä saan auki, mun pitää nämä kuvat laittaa etukäteen. Meitä ja lukkopainia mä harrastan. Supermukava ihminen. Hei, onneksi olkoon. Onneksi olkoon kilpailijalle vielä töihin. Mutta ei Remaxista, mitä on kuullut, niin hyvää sanottavaa, vaan viime itse asiassa käynnillä Remaxin kaveri voitti, mutta ai että. Kyllä vähän jäi niinku harmittamaan, että Remaxille hävisin yhden toimeksiannon. Mutta tämmöistä tämä elämä on ja tämä kuuluu tähän. Kyllähän sä aina vähän, kun sä meet toimeksiantokäynnille ja puhut mukavat jutut siinä asiakkaiden kanssa ja sitten ei sitä toimeksiantoa tehdäkään ja sitten jälkeenpäin kuulet, että se meni toiselle välittäjälle. Mutta näitä sattuu. Tämä kuuluu alaan. Uudelle välittäjälle vinkkejä, niin kyllä mä sanoisin, että panostan niihin näyttöihin. Eli mä teen aika paljon töitä, niin kuin tässä huomaatte. 80 ihmiselle kerron, että mulla on Järvenpäässä Peikkometsäntiellä 4 huonetta keittiö esittelyssä sunnuntaina. Tervetuloa katsomaan. Eli ensinnäkin markkinoin todella paljon
kohteita, mitkä mulla on välitettävänä, ja sitten mä pidän niitä yleisnäyttöjä. Miten teillä supermukava ihminen toi yleisnäyttö vai yksityisnäyttö politiikka Remaxilla on? Mä mielellään kuulisin tästä kommenttia. Bentley-kaverihan sanoo, että he ei pidä yleisiä näyttöjä ollenkaan. Tästä mä oon täysin eri mieltä. Joo, kyllä tää on ja tässä on mukavat pihat vielä, mihin pääsee sitten vilvoittelemaan saunan jälkeen. Hieno sauna varmasti, mutta mitä tehty? Mitä tehty? No moro, kanakana. Ei, pensselisedällä ihan hyvä. Pitää tästä pikkuhiljaa lähteä eteenpäin. Yksityisnäytössä pääset puhumaan kämpän ostetuksi. Mä en ole ihan varma ton vuorimiehen asunnon tilanteesta. Miten sä myystä asunnon hyvällä sijainnilla Itäkeskuksesta? Vaikuttaako positiiviset, negatiiviset? No Itäkeskus on Itäkeskus. Ei mitään aluetta niin kuin puhuta tai sitä hintatasoa puhuta sen paremmaksi kuin mitä se niin kuin on. Tuplasuihku, no mä oon samaa mieltä, tuplasuihku on kätevä. Mutta yksityis tohon, hei mä nipa palaan sulle ja avataan tätä vähän, että yksityisnäytöissä pääset puhumaan kämpän ostetuksi. Niin miten yksityisnäytössä, kun mä en puhu paskaa, eli mä en puhu, että jos näytöillä ei käy ihmisiä, niin en mä ala kertomaan, mitä tällä hetkellä alalla kuulee paljon. Välittäjät puhuu paskaa, että tää on käynyt niin ja näin paljon ihmisiä katsomassa. Ei käy. Sori vaan. Mutta sen mä haluan tehdä, että mä pidän puolen tunnin näyttöjä ja sinne kun tulee kolme perhettä yhtä aikaa. Ei mun tarvii kertoa, että on ollut kysytty kohde. Ja tämän niin kuin luominen, että mä en ole mikään taikuri välittäjänä, mutta se, että mä saan kolme ihmistä asunnon näytölle yhtä aikaa, niin se on se juttu, mitä mä teen. Ja se tapahtuu vaan sillä, että mä teen aktiivisesti sen kohteen esittelyä, markkinointia, myyn sitä, sovin ajat sitten myös oman aikatauluni takia. Mä pidän maksimissaan yhden näytön per kohden viikko. En juokse siellä esittelemässä ja avaamassa sitä alaovea jokaiselle seinänpotkijalle, vaan nimenomaan yksi julkinen näyttö viikossa. Kyllä ne asunnonostajat sinne tulee ja sitten jos oikeasti syystä ei pääse tulemaan, niin järjestetään sitten se seuraavan viikon näyttö sen yhden aikataulun mukaan, kenelle se ei ole sopinut. 6 kiloa burgereet kiitti seuraamisesta. Toi Vuorimiehen katu, niin se on mun pomon kämppä. Mä olin pitämässä siis esittelyä siellä, ettei mene sekaisin, että mä en tietäisi oman kohteeni tilannetta. Milloin juot alkoholitonta olutta? Kyllä mä juon aika useinkin itse asiassa alkoholitonta olutta, ihan mielellään vaikka ruuan kanssa. Eka koulutusaste alkaa, joo, no hei, mutta supermukava ihminen, mieti tätä juttua, että yksityinen vai julkinen näyttö. Tämä on mun mielestä semmoinen, että sun pitää tee siitä semmoinen oma juttu. Mä veikkaan, että teilläkin sen saa miettiä, että meilläkin osa pitää yleisiä näyttöjä, osa pitää vaan yksityisiä näyttöjä, ja suurin osa tekee sitten jotain siltä välillä. Eka toimeksianto, nyt joutuu jo muistelemaan aloituspäivästä, niin meni mulla siis niin kuin, mulla tuli jotenkin tuttujen kautta niin kuin, olin vähän pedannut. Se on semmoinen yksi, mitä kannattaa miettiä, että petaako sitä kautta, mutta niin kuin rehellisesti ulkopuolinen toimeksianto, niin 2 kuukautta ainakin meni. Eli se kannattaa varautua siihen, jos siihen myyntiin menee se 3 kuukautta, niin se on äkkiä se 5 kuukautta ennen kuin tulee rahaa. Se on se tämän alan se niin kuin se juttu. Supermukava ihminenkään ei varmaan kerro, että jos on saanut jotain, jotkuthan tarjoaa pieniä palkkoja alkuun tai vastaavaa. Itse aloitin ainakin pelkällä provikkapalkalla heti alusta. Mihin opiskelijan kannattaisi muuttaa Helsingissä? No se Samu mahdollisimman lähelle sitä sun koulua kautta sitten paikkaa, missä se elämä on. Tietenkin jos sulla on yliopistolla Helsingissä keskustassa koulut, niin muutat siihen yliopistokadulle. Se on ihan hyvä osoite. Sitten toki siitä sitten metrokantaman päässä, niin Mellunmäki saattaa olla yksi vaihtoehto. Ja siihen väliin löytyy sitten aika monta osoitetta.
Joo, mä mielellään sitten Bekostrong välitän myös vuokrat. Argentiinasta mestareita, kyllä kyllä. Mut hei, ootko kattonut uusia korkoennusteita? Joo, kyllä mä eilen käytiin Koroton live-jaksossa, löytyy YouTubessa, niin sieltä löytyy mun kanta noihin korkokeskusteluihin. En avaa tässä sen enempää, vaan joudun vähän sanomaan, että käykää tilaamassa YouTube. Sieltä löytyy viimeisin korot on jakso, missä käyn läpi tarkemmin, mihin suuntaan asuntolainojen korot menee Suomessa ja mitä vaikutuksia sillä on sulle, mulle ja kokonaistaloudelle myös euroalueella. Mutta hei, nyt mun pitää lähteä, en ole taas myöhässä paikoista, inhoon ihmisiä, mitkä myöhästyy tai on liian ajoissa. Ollaan täsmällisiä. Viikonloppuna näytöltä, sikäli jos ei tuu paljon ihmisiä, niin kerkeen pitää lyhyet livet ja sitten totta kai urheiluneljä ajankohtaisohjelmaa urheilusta ja erityisesti se kuuma kisastudio, missä puhutaan vaan Argentiinasta ja hyvin vahvasti Argentiinan sydän edellä. Erkka, tsemppii sulle sinne Ylelle. Jos Yleltä sut heitetään pois, niin pankaa Ylelle kommenttiin. Mä tuun mielellään tuuraamaan sit Erkkaa. Saadaan niinku aidosti sitä vastakkainasettelua sinne Ylelle. Kyllä urheilu sitä vaatii. Pidetään sit uutiset Yle niinku puolueettomina. Nyt kaikille hyvää viikonloppua. Nähdään näytöllä. Jos asuntoasiat kiinnostaa, ota yhteyttä markkumutanen.com. Moi moi!